Mennään seuraavaksi vähän sen pari, että mistä tämä mielenosoitus on saanut lähtönsä ja mikä tässä oikein on niinku ajatuksena. Tämä mielenosoitus on osa Te puhuitte teon liikettä. Kansalaislähtöistä ja puoluepoliittisesti sitoutumatonta toimintaa, joka syntyy huolesta poliittisten puheiden ja tekojen välisestä ristiriidasta. Liike tuo esiin sitä, miten poliittiset päätökset vaikuttavat ihmisten arkeen, yhdenvertaisuuteen ja yhteiskunnan tulevaisuuteen. Se järjestää rauhanomaisia, laillisia mielenosoituksia ja tarjoaa tilaa kansalaiskeskustelulle avoimesti, vastuullisesti ja kaikkia kunnioittaen. Tämän päivän pääviestimme on selkeä. Vaadimme, että nykyinen hallitus kantaa vastuunsa ja väistyy, ja että Suomessa järjestetään ennenaikaiset eduskuntavaalit. Kannatetaan. Me katsomme hallituksen epäonnistuneen keskeisissä tavoitteissaan, joihin kansalaisille annettiin lupauksia. Näitä olivat Suomen velkaantumisen pysäyttäminen, 100 000 työpaikan luominen sekä lupaus rakentaa vahva ja välittävä Suomi. Monien kansalaisten näkökulmasta nämä tavoitteet eivät ole toteutuneet. Lisäksi perustelumme kumpuavat laajemmasta luottamuspulasta. Liian moni kokee, että päätöksiä tehdään ilman riittäviä vaikutusten arviointeja, että leikkausten vaikutukset ihmisten jokapäiväiseen elämään ovat liian raskaita, että sosiaali- ja terveyspalvelut ovat kriisissä. Työntekijöiden asema heikkenee ja luontokato etenee ilman riittäviä toimia. Samalla rasismiin ja eriarvoisuuteen ei ole puututtu sillä vakavuudella, jota ihmisarvon kunnioittaminen edellyttää. Me emme ole täällä vastustamassa demokratiaa, vaan puolustamassa sitä. Uskomme, että demokraattinen mandaatti kuuluu kansalaisille ja että luottamus voidaan palauttaa antamalla ihmisille mahdollisuus käyttää ääntään uudelleen. Pidetään tämä tilaisuus rauhanomaisena, turvallisena ja toisiamme kunnioittavana. Se on meidän voimamme. Kiitos, että olette täällä. Tämä mielenosoitus on nyt avattu.